Jos olisi ihan pakko veikata, niin veikkaisin, että aika lähellä järveä. Nyt puhutaan tosi lähellä, että Topi tietää tilanteen ja osaa varmasti taktikoida siihen, että voi olla, että meidän järven kanssa, no, eipä sanota enempää, ainakaan Topi näyttää. Nyt yleensä kannustapa Topi lähtee tekemään hirmu sarjaa kanssa. Yksi. Se on helpon näköistä. Jalkoja ei paljon tarvitse. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Pieni korjattaminen siihen, Topi pudotti tuki alas. Viisi on tällä hetkellä kasassa ja aikaa on vielä. 75 sekuntia tämä suorituksen. No niin, nyt taas voidaan Topille. Topi ottaa vielä sen 15 siihen. 45 sekuntia on mennyt, 3 sekuntia on jäljellä vielä. Noin,